No, en mä nyt tiedä, oliko tarkoituksena, mutta jos noin hienoja eka maali, niin Noora laukoi hyvin ja reboundi nyt tuli siihen, niin laitoin sen sisään, mutta sitten kaksi muuta maalia, niin jos laitetaan noin hienoja syöttöjäkin, niin kai niistä nyt pitää sitten maali tehdäkin, että ei, mutta ei ollut ihan suunnitelmissa. No mun mielestä me oltiin selkeästi parempi joukko ja meillä oli enemmän energiaa ja me pystyttiin hallita koko 60 minuuttia peliä. No just se, että me pelattiin nyt ihan 3 erää täydet 60 minuuttia eikä vaan yhtä erää. Että kyllä se oli niin kuin isoin ero tänään ja heti kun me pelattiin se 60 minuuttia hyvin, niin ei vastustajalla ollut kyllä mitään saumaa enää sitten meitä vastaan. No, se on selkeästi parantanut 2019 vuodesta, että niillä on tosi kova joukko ja niillä on taitavia yksilöitä ja ne pelaa hyvin joukkona yhteen. Että tulee kyllä tosi kova peli ja me saadaan olla kyllä heti alusta alkaen niin kuin hereillä ja taistelee joka ikisestä kamppailusta siellä. Ja just niin kuin Noora sanoi, että meidän pitää olla hereillä, että kyllä ne osaa varmasti myös meitä rokottaa, jos me siellä hölmöillä. Että lähdetään siitä, että pelataan taas koko 60 minuuttia hyvin, niin sillä hoidetaan se peli.